Strategiatyössä dialogi pesee perinteiset workshopit. Usko tai älä. Aika on rahaa. Nopeus ja ketteryys ratkaisee. Ihmiset liikkuu siellä sun täällä. Perinteinen ajatus siitä, että varataanpa 2 päivän strategiaretriitti ja puristetaan siellä strategia kasaan, ei enää riitä. Olen kehittänyt nopeamman ja paremman tavan. Käymme aktiivista strategiadialogia digitaalisilla keskustelukanavilla ajasta ja paikasta riippumatta. Fasilitaattorina esitän kysymyksiä, haastan, rikastan, kiteytän ja teen ehdotuksia. Osallistujat käyvät digikanavilla aktiivista debattia. Välillä kokoonnumme joko videoneuvottelussa tai fyysisesti johtopäätösistuntoihin. Otetaan yksi teema, jolloin tunninkin kokous riittää. Sitten jatketaan seuraavaan teemaan. Strategiadialogi toimii muuten kuin rasvattu. Ketteryys lisääntyy, sisältö paranee ja käytetty aika lyhenee.